minä niin mieleni pahoitin, kun tuohon ihan viereen, siis naapuripitäjään, on avattu sellainen roskaruokaravintola. Tuollaisen ylikansallisen ketjun syöttölä. Nuoret syövät muutenkin niin huonosti nykypäivänä. Riisiä ja nuudeleita ja muita tyhjänpäiväisyyksiä. Ei ole perunan voittanutta. Irlantilaisia oli 1600-luvulla noin 1 000 000. Kun heidän rannikolleen ajautui sitten laivalastillinen perunoita ja rupesivat niitä viljelemään, niin 200 vuoden kuluttua heitä oli 8 000 000. Kyllä edellä kerrottu todistaa sen, että peruna on enemmän kuin sairaanhoitojärjestelmä, lattialämmitykset ja demokratia yhteensä. Ei riivaa keripukki, eikä täydellä vatsalla ryhdytä tekemään vallankumouksia. Milloinkas minä söinkään viimeksi ja mikä roska tuokin nyt sitten on?